Masa, se oli toinen EM-turnauspeli täällä ja vastassa oli Israel. Eilisen Ranska-pelin piti varmaan nollata nopeasti ja tänään oli aika hidas alku Suomen joukkueelta. Joo, kaveri tuli vähän kovemmalla energialla ja pääsi juokseen helppoja koreja ja kasvoi ero siitä vähän turhan paljon, että onneksi toinen puoli aika oli meiltä jo parempi, että saatiin niitä nopeat pois ja meidän levypallo pelaaminenkin paremmaksi, mutta heitot kolisi tänään raudassa, niin silloin on vaikea voittaa, jos se heitä sisään. Niin Suomen on tänä kesänä ollut pari peliä, jossa on alku ollut hidas ja jouduttu jahtaamaan peliä aika pitkään. Joo, se on välilurheilussa on näin, että ei lähde ihan alusta asti ja tänään meillä oli toivottavasti tämän kisojen ainoa puoliaika, mikä oli vähän huonompi. Et, niin kuin sanoin, niin saatiin petrattua toisella puolella ja tästä sitten jatketaan huomisen matsiin. Niin, on vastassa Venäjä, jos vastaan on tietysti hyviä muistoja viime EM-kisoista esimerkiksi. Joo, kyllä. Siellä kaatui Venäjä ja siellä on tuttuja kavereita, niin ruvetaan keskittyä siihen matsiin ja hoidetaan se huomen homma kotiin. Luottavaisin, että susi voittaa huomenna ja ottaa ensimmäisen EM-turnausvoiton tällä kesänä. Joo, kyllä.